täällä taas. Piti vähän odotella parempia ilmoja. Aika paljon on sadellut vettä ja nyt tuossa oli pari ihan myrskypäivääkin. Onneksi täällä ei sentään ollut taas kaatunut mikään puu. Ja sitten odotin noita metsäkauppauutisia mutta mä kerron niistä ihan kohta. Nyt tänään aloitin taas pitkästä aikaa puusavottaa. Tarkoitus saada tehtyä klapeiksi nuo pöllit tuosta, niin on sitten tilaa uusille pölleille, että kun tuossa on noita rankoja jonkun verran vielä, niin ne olisi nyt tarkoitus saada syksyn aikaa siitä laitettu pois. Niin. Mutta että sain nyt ihan hakattua ihan kivasti nyt ensi alkuun. Jatkan varmaan loppuviikosta. Mutta että joo. Minä vielä kerään nuotosta tuohon liiteriin, niin sitten jatkan vähän metsäuutisilla lisää. Noin, ei siinä kauan mennyt. Laittelin tosiaan noita klapeja tuohon kahteen riviin, että minun on vielä tarkoitus nuo vanhat klapit siirtää muualle. Niin on sitten tuo koko liiteri käytössä sitten näille uusille klapeille. Mutta että olipa mukavaa taas pitkästä aikaa puuhailla klapihommien parissa. Että sitä nyt saaneen varmaan koko talven sitten tehdä. Mutta että mikä sen mukavempaa. Mutta että tosiaan metsäkaupat
ne eivät onnistuneet, kuten otsikkokin sen jo kertoo. Mutta hätä ei ole tämän näköinen, koska minä jätin siihen tarjouksen yhteyteen saatteeksi, missä kerroin tämän metsän luontoarvoista ja näin. Niin välittäjä sitten tiesi kertoa melko varmasti, että tätä metsää ei tulla kuitenkaan hakkaamaan. Niin se oli sitten tosi iloinen uutinen, että jos se asia tosiaan näin on, että voi kai melkein sanoa, että loppu hyvin, kaikki hyvin, ja toivotaan ainakin, että metsä säilyy. Olisi kiinnostavaa tietää, kuka sen osti, ja ehkä se vielä selvinneekin sitten jossain vaiheessa. Ja näin. Mut siinä kävi nyt näin. Vähän jo alkaa aurinkokin paistelemaan. Olen ollut nyt muutamana päivänä tuolla suolla keräämässä karpaloita. Niitä on kyllä nyt ennätyksellisen paljon. Ja sitä aina menee sellaiseen tietynlaiseen flow-tilaan, kun siellä mättäällä istuskelee ja poimii karpaloita sankoon. Siinä on vaan niin semmoista olla siellä sielunmaiseman keskellä ja on hiljaista ja vain luonnon ääniä ja näin, niin se on kyllä tosi rauhoittavaa. Että tarkoitus on vielä kyllä mennä monesti vielä nyt sit syksyn aikana. Ja viime kerralla taisin puhua, että olen ollut vähän uuvuksissa, mutta en sen koommin siitä sitten. Mutta että nyt eilen tuolla suolla ollessaan tajusinkin, että mistä kaikki oikeastaan johtuu. Niin se, että kun tuolla Savossa oli hyvin kuormittavaa ja raskasta se, että kaikki se epävarmuus, mikä siinä oli, että mitä tulee käymään talojen suhteen ja näin, niin se rassasi sen koko ajan. Mutta että työasiat siellä oli sitten ihan kunnossa. Mutta että nyt tosiaan kun on palannut tänne ja sitä odotti ja toivoi ja luuli, että nyt kaikki on hyvin, elämä jatkuu, niin on tosiaan se, että on nyt omassa paikassa, niin se on tärkeää ja kaikki on sen suhteen hyvin, mutta että nyt huomaan, että työasiat on ollut nyt sellaisia, että ei ole ihan oikein vielä sopeutunut ja löytänyt sitä omaa paikkaansa täällä taas, niin se on ollut yllättävän raskasta henkisesti. Mutta että uskon, että kun antaa vähän ajan kulua, niin kaikki kyllä järjestyy. Mutta koska minä tykkään aina suunnitelmista ja varasuunnitelmista ja itseni toteuttamisesta, niin otin sen suhteen ratkaisevan askeleen ja tein erään päätöksen. Mutta että minäpä kerron siitä sitten myöhemmin vähän lisää, että jahka ne kuviot siitä selvinnee. Mutta että se on ehkä, kyllä minä olen sitä puhunut ja se on sellainen, mitä haluaisin lähteä tosiaan toteuttamaan ja entistä vahvemmin elämään sitä oman näköistä elämää.
se on tärkeää, että tuntee merkitystä elämässään. Et muuten olo on aika tyhjä. Niin, ja minulla ehkä on ollut nyt viime ajat vähän sellainen olo, niin pitää tehdä asioille silloin jotain. Tämä on kyllä niin rauhoittavaa aina olla ja puuhastella täällä ulkona. Voi aina pysähtyä ja kuuntelemaan ja katselemaan, että mitä kaikkea luonnon näyttämöllä on oikein meneillään. Nyt on muuten varmasti kaikki, ketkä keräävät sieniä, niin tietävät, että nyt on myös ennätyksellinen sienisyksy ollut. Ja minunkin on nyt tarkoitus huomasi, että tuossa mökin takana niin on ihan valtava suppilovahveropaikka, niin ajattelin, että sen voisin nyt vielä käydä siitä keräämässä. Ja samoin kun nyt on tosiaan ollut jopa pakkasöitä muutamia, niin ajattelin, että nyt voisi pikkuhiljaa aloittaa lintujen talviruokinnan laittamalla ensimmäisiä talipalloja. Niin tietävät sitten linnut, että täällä on sitten talven ajan taas ruokaa saatavilla, niin jäävät tähän sitten pyörimään. Mutta minulla ei ole nyt muuta tähän tällä kertaa. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon, ja kiitos tosi paljon kaikista tsempeistä ja kommenteista, joita tuli viime videoon tähän metsän osalta. Toivotaan tosiaan, että metsä saa jäädä sellaiseksi kuin se on. Niin. Joo. Mutta nähdään taas pian.